Siitä kyllä puhuttiin paljon, että siitä naisesta halutaan tehdä sellainen niin kuin jotenkin tukevasti omilla jaloillaan seisova ja että silloin vähän asennetta. Se tuntui, kun hän nyt joutuu siinä ikään kuin, vaikka hän on animaatiohahmo, niin hän kuitenkin joutuu siinä olemaan hartlevällä ja muuta, niin haluttiin välttää ikään kuin se pornosta ja muusta tuttu näkökulma naiseen. Et vaikka hän on siis todellakin, hän on siinä objekti hänelle, siinä nyt tehdään näitä asioita, niin jollain tavalla se, ihan sillä, miten hän näyttää ja miten hän elehtii siinä, niin haluttiin tehdä, niin kun, että hän on jotenkin täysin tietoinen ja ok näiden asioiden kanssa. Tiedän nyt sitten, varmaan jotkut tumputtaa senkin videon tahtiin, mutta hyvät, kivat terveiset heillekin sitten, että ei mulla mitään sitä vastaa, mutta kuitenkin haluttiin ikään kuin välttää se pornon asetelma. Ja no, miksi se poika nyt on siellä? Mun mielestä se on ihan suloinen se poika. Ehkä mä halusin siihen jotain sellaista, että hän on niinku kiitollinen ja halukas oppimaan, että se noviisius, että se on niinku täysin avoin tilanne ja tää on ihan fine. Niinku näin, että ei tarvii niinku esittää konkaria, jos ei tiedä. Sitten voi katsoa tämän videon tai kuunnella tyttöystävän tai vaimon vinkkejä tai jonkun muun. Sitten ehkä halusin, vaikka se nyt onkin aloittelijoille, niin musta tuntuu, että se on kyllä ihan hyvä niin kuin, ihan niin kuin vanhemman polvenkin ihmisille, että tuntuu, että ei kaikille nämä asiat ole iästä huolimatta niin kuin välttämättä niin selviä, että kuka miksikin sitten itsensä kokee. Mutta ei se ehkä ole ihan aloittelijoille, vaan että kaikille.